kaunis päivä tänään. Ai miten niin kaunis? Eilähän satoitte tänäänkin. No kun aurinko nousi, eikö laski? Niin. Hei, tuolla kävelee joku. Hänellä on kaunis kaulapanta. Mitä? Kaunis kaulapanta? Niin, se sellainen roskea. Roskea? Ei sillä olekaan kaulapanta. Ops. Niin just. Mitä? Siinä ei ole kaulapantaa. Toinen antaa hänelle opetuksen, sillä hänellä ei olekaan kaulapantaa. Olen vihainen. Älä! Hän voi kuolla sinun takiasi. No ei se minua haittaa. Minua vain haittaa se, ettei hänellä ole sitä kaulapantaa. Mitä? Sinä tapat muita, jos ei ole kaulapantaa. No niin, tulekaa pois sieltä, pelkuri. Tule pois sieltä. Älä, lähde juoksemaan, lähde pois. Minkä ihmeen takia minun pitäisi lähteä? Hän hyökkää kimppuusi, lähde ennen kuin hän tappaa sinut. Ai minutkaan hän muka tappaisi. Mä oon joulupukki, mä tulen savupiiposta. Joulupukki muka keskellä kesää, en voi uskoa sua. Hei kuule daa. Ei kato nyt, mä tarvitsen lihaskimpu, mä oon kuule kunnon joulukirkku. Nee. Ai jää, kinkku. Lopettakaa, missä mun lahjat on. Äkkiä mun lahjat. Ai mitkä sun lahjat muka? Minä sulle lahjat, kun näytän Irkki. Häh? Mikä? Irkkimato. Erkki? Sä olet niin läski kasa, että sä et edes pysty nauramaan ikinä, vaan sä joudut tappamaan ihmisiä. Olipa hauska retsi. Mä lähden kotiin jakamassa tästä lahjat. Mun lahjat. Tässä on sun lahjas. Siis tästä saa. Oletko kunnossa? Mitä sinun kävi? En voi uskoa tätä. Mitä sinulle tapahtui? Miksi hän löi sinua? Eikö siis... puski. Miten sinä saatat tehdä noin keskellä joulua? Klas, oletko sinä tiineenä tolle rasvakaskakinkulle? Valitettavasti. Onko hän tehnyt jotain pahaa sinulle? Minä kyllä kostan tämän hänelle. Katsokaa, minä kostan hänelle! Silmät punaisena. No on kyllä ruskeat. Ai jaa, mutta välillä väliä sillä. Mutta mä kostan sulle. Täällä on meillä hinta. Ei, älä mene. Se on minun tekoni, minkä voin tehdä sinulle. Kaunokaiseni. Se siis tää! Hän on minun kaunokaiseni törkimys. Ei, älä. Siis mä niinkö hän on vapaaehtoinen, tai oli siis. Siis niinkö varmaan, tai ainakin minun kuttiin niinkö vierekkäin. Sinä ruminus! En ole. Mitä? Ei. Siis miten tämä voi olla mahdollista? Onko tämä mahdollista? Senkin läskiperse! Minä näytän! Jäikö naamasi kiinni, Ontelo? Mä sain sut kiinni! Miten? En mä tiedä. Ei, hän ei voinut syödä sinua. Nopea. Mitä minä teen? Minä teen kiinni! Apua! Älä käytä kynsiä tai hampaita. Äiti, tule äkkiä kotiin. Mulla tulee sinua ikävä. Siis minä olen oikeasti sinun isäsi. Isäni, isä, mitä sinä teet minulle oikein? Ei kannata kysyä. Mitä? Sano nyt heti. No en todellakaan sano. Hä? Mitä? Ei, Isä, kerro, please. En kerro. Ja tuolla on sinun äitisi. Hänen nimensä on, en tiedä. Hä? Ei älä kerro. Lähdetään ostamaan muumitikkareita. Joo, voi. Mun pitää käydä täällä.
tikkareita. Älä mene! Olet todella ruma koira! Mä yritän nostaa muomitikkareita. Älä itketä! Älä mene! Kopoti, kopoti, kopoti! Hei muumitikkari! Niksi? Mulle muomimamma! Kiitän oikein. Yeah. Hei, meillä ei riitä rahat. No, varastetaan. Täällä uusia Kavereita. Hei, mä oon Wilson. Kakka. Lorel. Johnny. Kaikki oot täällä. Lähetään. Koppati, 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 John.